Hei, Teemu, ennen kuin lähdetään tämän kertaiseen podiin ja sen pariin ja aiheisiin, niin lienee kiitokset paikallaan. Me saatiin jo kivasti hei positiivista palautetta. Aha. Kyllä. Tuli ja. usealta taholta. Tuli ihan siis. Tuli aika aika kummaltakin. <laughs> äidit ja isiltä. Niin. Tuli molemmilta puolet. Ei, tuli <laughs> siis ihan mun kollegoilta ja semmoisilta, jotka ei ole mun hyviä kollegoita. Okay. Se, se, se Mutta mut sitten ihan myöskin ihmisiltä, jotka seuraa sosiaalisessa mediassa, sitä kautta laittoi esimerkiksi tuonne My Storyin, tuli mm. viestiä ja muuta. Niin oli, olipa kiva. Ja, mutta se on kiva. Se on kiva herättää vähän nyt keskusteluja ja Juu. ajatuksia. Koska mehän oltiin, jos, jos, näin olisi käynyt, niin mehän voitaisiin tälläkin hetkellä olla pelaamassa golfia. Siis mehän ollaan vielä tänään menossa. Niin Mutta tiedätkö mitä, Mulla on vaikea keskittyä, koska mm -hmm. uh, viime kun me tultiin tekemään tätä, me oltiin käyty firehouse sapissa jo syömässä. Mm -hmm. Mä en tänään mitään, mä oon jo pelattu tennistä. Mulla on ihan kauhean nälkä, niin mä en tiedä kuinka hyvin mä pystyn keskittyä. Hyvä, sä tarpeeksi vihainen. Kama, <laughs> <Come on>, nälkäinen, <laughs> mä nälkäinen. Nälkäinen, äh, Mut, mm -hmm. Mutta e, tuoreen asia lienee meidän Suomen uusi residentti. Joo, täytyy sanoa kyllä, että jännäksi meni ja, tota, ja niin kuin puhuttiin aikaisemmin. Niin Onko se aina, että kasinumero niin sillä voi hävitä? Kasilla vai? ei voi hävitä, always bed on eight. <laughs> to, nyt kuusi on mun mielestä, kasin on vaikeampi taipua, Kuusi on helpompi. Niin ja tosi, tosin kymppikin oli hyvä numero, sehän tulee tästä JVGn hyvästä biisistä, Teemu ja Jari, mutta tota, oli, oli tiukka kisa ja oli ehkä vähän kiu tiukempi kuin ihmiset luuli. Mä uskon myös, koska se loppupele, sehän oli jotain olisiko noin 100 ääntä sitten mm. kuitenkin. Se on loppupeleissä aika, aika vähän, mutta kaksi hyvää ehdokasta oli, että kyllähän niin kuin haavistosta olisi tullut hyvä myös. Mm. Vaikka monet varmaan luulivat, että mä en jostain syystä Haavistosta tykkää, koska tämä yksi piitti meni vähän tunteisiin monille. Mutta tota... niin. Ja se tahaltaen myös ymmärrettiin väärin. Ehkä tämä on vähän sama kuin urheilussa. Älä anna tuomarille mahdollisuutta viheltää, mm. vaikka se et tehnyt kyllä. mitään. Itse asiassa mä oon syyllistynyt, syyllistynyt samaan juttuunkin. Monta kertaa, kun mä oon yleensä piitannut jotain, niin mä olen, kyllä mä oon olettanut, että ihmiset sen tämän tajuu. Niin. Mutta mä oon antanut sen vähän pienen mahdollisuuden myös ymmärtää väärin. Juu. Ja siitä tulee sitä aika monen so, soppa. Ja tuota, niin. ja, ja, no ehkä tässäkin voi niin. olla, jos puhutaan tästä vielä, niin jos saisit ihan alle että hei, huomio. Niin. Mä en mä mä ei korjaamaan liity. myöhemmin, että tässä niin. ei ole mitään tekemistä. Niin. Ei liity seksuaalisuuteen, niin. ei liity normaaliin, ikäero, että jos nainen on 30 Jaa. ja mies on 80, fine. vaan nyt tässä on tämä asetelma, minkä tämä kuva näyttää. Kyllä. Sehän on se kuva, siitä siitähän oli vain kyse, mm. että miltä se näyttää se niin, kuva. Kyllä. Ja, ja, okei, sä olisit tietenkin voinut sen kirjoittaa näin, mutta kyllä. tietenkin sä ajattelet, että no ihmiset sen huomaa, niin. mutta sitten siinä oli se paikka. Jaa. Mutta sitten edelleenkin, oli se tämä kuin muu, niin mun mielestä se on... Se se ei vaan voi mennä niin, että sitten lähdetään viemään se tonne niin. tarkoituksella. tarkoitukseen. se niin. sinä oli se joku muu, ketä mä edes tunnin. Tässä ei, täs ei, täs ei rehellisesti ole kyse siitä, että mä tiedän sut, vaan ylipäätään, niin, koska kyllä. mä oon nähnyt näitä keissejä. Mä oon ollut tässä keimissä mukana. Kyllä. Mä oon nähnyt näitä keissejä, ja ne on hirveitä. Ja tästä meidän pitää päästä pois. Kyllä. Ihan Mä samaa mieltä. Ja si, siinähän tulee, tullaan just, just siihen niin kuin tämmöiseen yleiskuvaan, että onpas tyhmä juttu. Mm. Ja, ja, ja miten niin kuin joku... Yle, yleensä puhutaan, kun puhutaan viisaasta ja, ja fiksusta tyypeistä, niin mulla on aina että... Mi, mitä on viisaus? Mitä on niin kuin, joku, joku sanoo, että joku on fiksu, mm. älykäs. Niin miten sä koet, miten sä niin kuin mikä on viisautta, mikä, mikä on niin kuin älykäs, mikä on niin kuin fiksu, kun puhutaan esimerkiksi jääkiekkoista, on semmoinen, että se on tyhmä jääkiekkoilija. Mm. Sitten jos on, kun lukemaan 300 kirjaa, niin se on muuten fiksu jääkiekkoilija. Niin. Se on lukenut kirjoja. Niin. Vaikka ei sekään tarkoita, että se olisi fiksu ihminen. Se voi tietää niistä kirjoista, se on fiksu. Just näin. Mutta joo, okei, tässä on, ehkä pari pointti. Ja sitten toinen on, yli joku, tiedätkö, heavy muusikko. Ah, ne on, ne on semmoisia, ne tekee mm. paho juttu, ne on paholaiset. Sitten mä tunnen itsen tämmöisiä, mäkin näen, okei, tiedätkö, tatuoituja lävistyksiä ja sitä ja tato, tato. Maailman sympaattisin, mm. maailman hauskimpia, nauraa koko ajan, mutta se on se, se voi olla se juttu, niin. että ne dikkailee di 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 tästä, se on se, se voi olla se lavapersona, niin, kun, niin sama homma näissä jääkiekkoilta on Okei, tässäkin nyt taas se joku voi sarkasti sanoa vaikka sketsissä, niin. se, on, se on ihan vaikeaa, mutta jos sä selkeästi vaan ki vaikka teet jonkun kirjoituksen tai twiittaat, että minun mielestäni kaikki on tyhmiä, di, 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 niin se, se taas kertoo kyllä siitä niinku tyypistä, joka niin, sen tekee. Kyllä Mulla on sama, sama juttu, että kyllä se niinku eh kertoo siitä kommentoista enemmän kuin, niin. siitä kuin aiheesta, mutta mikä sun mielestä on viisautta? Mikä, mikä tekee ihmiset viisaa? No, tässäkin mä haluaisin vastata. Mä en tiedä, onko minusta tulossa poliitikko, mutta <laughs> mä haluan vastata tähän monella <laughs> niin. kannalta. Mutta siis, Mut Okei, Okei, okay, okay. eli pointtina se. Nyt mä en osaa tehdä rakettia, joka menee avaruuteen. Mä en ole siinä mielessä, mä en ole viisas tai fiksu. Joku osaa sen tehdä, mä sanon, hei, toi on viisas, toi on fiksu ihminen. Se on siinä jutussa. Mm. Mutta sä et voi sanoa, mä mun mielestä sä et voi sanoa, että se on kauttaaltaan viisas tai fiksu, kun sitä on moni asteesta. Mm. Eli tämä sama kaveri on poikkeuksia. Jokuhan voi olla semmoinen itsetäydellisyys. Et osaa ton, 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 tietää ton, ton, kaiken. Tämmöisiä mm. jo saattaa olla totta kai poikkeuksena, ettei kukaan sanoa, no voi olla. No. Mutta lähtökohtaisesti tosi usein, mitä itse olen huomannut, on niin. Tämä ihminen on tosi hyvä vaikka matikassa. Mulla on kokemuksia, mun, mun lapsuuden kaveri, ihan käsittämätön alaasti ja että ties semmoisia juttuja, mä katsoin, mitä nämä on. No nämä menee näin, mä ikinä kuulkaa. Mm. Mutta sitten muissa asioissa yleisesti ollaan jossain ihmisten keskuudessa, ollaan liikenteessä, ollaan tehdään kavereiden kanssa jotain, tai, tai puhutaan jostain muista asioista, aivan, niin kuin, aivan, mm. aivan, tuolla sivuraiteella. Kyllä, kyllä, Eli, eli mun mielestä viisaus ja fiksuus ja näin, niin sä et voi vaan kategorisoida ihan sama kuin, okei, okay, mä laitan nyt vaikka tyhmän päivityksen Instagramiin. Se on sun mielestä tyhmä. Sä voit sanoa, että tuo oli vähän tyhmä. Sä voi olla, että sä et ymmärtänyt mm. sitä, tai vaikka sä ymmärsit, sä voit sanoa, että se on tyhmä, mutta sä et voi sen perusteella sanoa, että toi ihminen on tyhmä. Mm. Eli mun mielestä nämä on, nämä on niin kuin tämmöisiä, se pitää aina, pitäisi pistää niin kuin, ja viisas, fiksu ihminen on mun mielestä semmoinen, joka osaa katsoa just näitä asioita eri kantilta, on se sitten mielipideasia, on se liittyen johonkin, johonkin asiaan maailmassa tai, tai missä ikinä, että se osaa analysoida, katsoa sen monelta kantilta, eikä mennä vaan laput tuossa ja asia on näin, se täytyy, tiedätkö? Joo, ja mä, mä mieluummin olisin niin kuin tämmöinen katuviisas kuin kirjaviisas, ja tota, tietysti kumpaankin pitää arvostaa ja kumpaakin tarvitaan, mutta kyllä mulla on paljon sellaisia ihmisiä, jotka on todella niin kuin, äh, akateemisesti viisaita, mutta käytännön asioissa ja sosiaalisesti ne on olla täysin niin kuin niin. Et Ne, ei tiedä, miten laittaa niin kuin, äh, taulu seinällä, tai millä se laitetaan. Niin. Mutta se, että mun, mulle niin viisaus on semmoinen joka, ihminen, joka löytää sen oman onnensa ja omat tekee päätökset äh, perustuen siihen, että mikä tekee sinusta onnellisen. Että semmoinen, 90 prosenttia ihmistä lähtee aamulla töihin, jotka ei tykkää sitä työstä. Niin se on musta tyhmyyttä. Mm. Mm. Että mun mielestä viisa ihminen tekee päätöksiä, mikä, mikä tavallaan palvelee hänen omaa, omaa niin kuin hyvinvointia ja hyviä, hyvää niin kuin, äh, oloa. Ja tämmöistä, niin kuin, joka tekee susta onnellisen. Mm. Se on mulle paljon tärkeämpi viisaus kuin semmoinen, että jo, et osaa... Niin kuin, jotain, mitä nyt akateemisesti voi olla, ollakin. Niin. Ja kaikki on fine, mutta se, että... Tämän... niin tarvitaan kaikenlaisia ihmisiä, ne, jotka osaa laittaa ihmisen kuun kamaralle, jotka osaa oikeasti rakentaa talon. Mun mielestä sekin, sekin on hyvä. Sehän on kanssa. Jokuhan sehän on fiksu saatu. Siis kaikki mun mielestä näin, eikö niin, että mehän tarvitaan joka tyyppistä ihmistä. Joku osaa joku, joku osaa ton. Se on palapeli. Niin. Ja totta kai, niin kuin säkin sanoit, sähän voit itse valita tai sanoa oman mielipiteestä, että okei, se, että mä istusin nyt Nasan jossain hangarissa ja lähettäisin ihmisiä avaruuteen, niin se olisi varmasti makeeta. Ja sitten mä olisin saa, että vitsi, mä osaan tehdä tämän. Mutta voinhan mä olla omasta mielestä sitä, että mä en halua sitä juttua, vaan mä mieluummin sit, kun mä oon täällä näin, niin mä osaan ehkä jotain muita juttuja, mitä se tyyppi, joka Kyllä. on siellä, ei ehkä osaakaan. Kyllä. Ja sitten toinen homma, mun mielestä viisaus on myös sitä, että oppii äh, etsimään oikeat ihmiset ympärille, tekee oikeita päätöksiä oikeaan aikaan. Mm. Äh, jopa niin kuin avioliitossa. Muista viisaat että valitaan valita, oikea mm. partneri. Mm. Että jos katsoo nykypäivän prosentteja, niin aika moni on tyhmä, tyhmä niin. sitten ilmeisesti. Mutta... Niin, niin joku voi sanoa, että joku menee viikon tuntemisen jälkeen naimisiin, joku on että aika tyhmää tuo jo, niin, Että kaikista asioista voi sanoa mutta jälleen kerran, ei se tee siitä ihmisestä tyhmää. Et, et, kun näissä pitäisi kaikissa mun mielestä aina pystyy hahmottaa ja käsittämään asiat. Ja sitten, mikä mun mielestä hauska, tuli vaan tuosta mieleen, että mihin on hävinnyt, niin oikeasti jos mä on nämä kaikki, mistä me nyt puhuttiin äsken yhteen, on se, että silloin ainakin kun, kun minä olin nuori, minä kasvoin, niin silloin aina puhuttiin, että hei, ihmisiä on maailmassa paljon. Kaikki ovat erilaisia. Nyt yhtäkkiä, tai jotenkin kääntynyt, että liittyen myöskin tähän, että ruvetaan sitten painostaa, että jos sä et ole vaikka samaa mieltä jostain, sun halutaan, ei kun sun pitää olla tätä mieltä, tämä on se ainoa oikea mielipide. Niitä on kääntynyt. Nyt yhtäkkiä erilaisuus on huono asia. Eli kaikkien pitäisi olla samanlaisia, kaikkien pitäisi olla voittajia, kaikkien pitäisi olla yhtä kauniita. Kaikkien pitäisi olla yhtä hyviä joka asiassa, niin mi mihin on hävinnyt se, että me ollaan erilaisia, mi mihin on hävinnyt se, että me ei mukaan voida hyväksyä sitä, Et ihan sama, mä olen hyväksynyt itsessäni no. tiettyjä juttuja, mä olen hyväksynyt sen, musta ei tullut ammattilaisurheilija, se oli mulle kova pala-aikana. Ei okei, okay, mä oisin voinut tehdä enemmän asialle. Voi olla, että mulle ei olisi riittänyt, mutta musta ei tullut sitä. Mä tiedän, musta ei voi tulla sitä, joka lähettää ja sekin, raketin ja sekin tonne. Ja on viisautta tajuta se, että hei, musta ei tämä tullut. Nyt pitää olla niin. plan B. Eikö siinä ole mitään pahaa? Ei mitään ollakaan. Jokainen niinku viisaus on löytää se, että tanssii omalla, omilla vaavuuksillaan ja tekee oikeita päätöksiä oman uran ja elämän suhteen. Niin. Eikö niin? Koska, Kyllä. Koska voinhan mä omassa päässäni olla sitä mieltä, että mä oon sua parempi jääkiekkoilija. Mutta mä en voi olla niin, että kaikkien pitää olla sitä mieltä, että Juha, perällä sä olet parempi tai yhtä hyvä kuin Teemu Selänne, kun se ei pidä paikkaansa. Niin mun mielestä pitää olla myöskin, ei siinä ole mitään pahaa, että mä en ole yhtä hyvä siinä kuin sä. Mun pitää vaan hyväksyä. Ja se, että mä en ole yhtä hyvän näköinen kuin Brad Pitt. Ei, mä vaan ole. Oot sä, kyllä sä No kiitos. Mutta sä tiedät, mitä mä tarkoitan, Mutta sekin on viisautta, että osaat olla rehellinen itsellesi ja olla kriittinen itsellesi ja olla nimenomaan, tehdä itsestäsi paremman, paremman ihmisen ja niin paremmat vaihtoehdot itsellensä, kun niin. et sä yrität huijaa itseäsi. No kyllä mä... Niin. Kyllä mä, kyllä mä oon. niin vaikka se oikeasti on. Niin, koska tavallaan se, just toi, mitä sä sanoit, että itsehän pitäisi pitää huoli siitä, että sä oot onnellinen. Se, että kaikki maailmassa olisi Totta kai maailmassa parempi paikka, jos jokainen ihminen olisi kuin Juha Perällä. Sehän, sehän on ihan selvä. Täällä on, tää olisi on oikeastaan tää on hienoa olla. Olisi paljon fiksuja ja, ja hyviä tyyppejä. Kaikke. Ei, mutta siis pointtina se, että, että mähän itse myöskin päätän sen. Että et, eihän, eihän mun onnellisuus voi perustua siihen, että kaikki ihmiset on samaa mieltä kuin minä asioista. Mm, mm. Ja että et mun, et mun pitäisi mun pitäis rakentaa mun elämä siihen, että mun kauhea tehtävä on joka päivä, että oothan sä samaa mieltä tästä, oothan sä samaa, eikö se mm. asia näin? O, Keskitys. Ja sitten sit toinen homma on sit se, että olla kuitenkin se oma itsestään niin. ja, ja, ja tehdä niin, että mua on ihan sama, mitä tuo jatka miettii. Mä, mä teen niitä asioita, mikä mä uskon, että on oikein ja mikä korostaa niin kuin mun omia arvoja. Se on ihan sama, mitä muuta ajattelee. Niin. Et sä et voi kaikkiaan niin miellyttää. Ei missään eikä, eikä semmoinen tavoitekaan. Mutta mut semmoinen perusrehellisyys siitä, että tämä on nyt mun mielestä oikein ja mm. mua on ihan sama, mitä tuo Jaakko tuossa miettii vieressä. Niin se ehkä jotenkin menee siihen, että, että tänä päivänä olit se julkisuuden henkilö tai yksityishenkilö. Mun mielestä on, siis se on oksettavaa, kuvottavaa, että sosiaalisessa mediassa teki se kuka ihminen työkseen mitä tahansa. Vaikka se on julkisuudessa, se ei tarkoita sitä, että hänen pitää ottaa vastaan kaikki. Oli se sitten miespuolinen henkilö, naispuolinen henkilö, minkä puolinen henkilö ikinä, että mennään henkilökohtaisuuksiin ja ryvetetään sitä ihmistä. Ei voi mennä sen taakse. No hei, mitä sä olet poliitikko? Joo, mitä niin, sä olet? itse olet niin. Ei se Et, tarkoita, että sinun pitää olla. Ei siis se anna sulle mitään oikeutta. Kusipää toiselle kusipä, ihmiselle. Niin, kyllä, ei oikeasti. Kyllä. Ja siinä tullaan, nyt tullaan tähän mielenterveyshommaan. Mistä sinä tiedät, mitä mu, mu, musta tuntuu tällä hetkellä, mitä, niin. mitä mä käyn elämässäni läpi tällä hetkellä, niin mikä oikeus sulla on rupea haukkumaan mm. mua tai arvostelemaan mun omia päätöksiä, mitkä mun mielestä on ollut oikein? Niin. Siis niin, se tekee niin kuin itse toista ihmistä niin tyhmän. Yep. Mutta siinä tullaankin siihen, että, että miten huonosti tämä tota, ähm, ihmiset ja kansalaiset oikeasti voi. Niin että, että varsinkin Twitter, maan oon että Twitter on, on useille tämmöinen psykiatrinen vaihtoehto, että, että ei, ei, ei mennä hoitoon, vaan mennään sinne oksentamaan paha oloa. Ja niin, ja se, toki. on niin kuin, se on huolestuttava homma. Ja toi on muuten oikeasti hyvä pointti. Suomessa hoitoon pääseminen, siis ihan oikeasti mielenterveysihmisillä, se on ihan käsittämättömän vaikeaa. Ja siinä on myös semmoinen, että mikä pitäisi fiksaa niin kuin ihan ensi kyllä, ihanees kyllä, ja siihen tota pitää panostaa. se on, niin se on se on niin kuin, niin kuin aika pommi meillä tällä mm. hetkellä, koko niin kuin globaalisesti myös. Kyllä. Ja tämä sosiaalinen media, Instagram, Instagramit ja Facebookit, ja ka kaikki katsoo montako tykkäystä on tullut ja bla bla. Sä oot kuullut on... häkkistä liikaa, häkkinä sanoo media. Sanoo se on media. <laughs> tuli sieltä. Hyvä, tuli vähän tuollaista Mika, Mika, media. Mika, Mutta se, se luo sellaista painetta, varsinkin näille nuorille, jotka ei välttämättä itseluottamus ja ne elämä ei ole vielä sellaisessa, tilanteessa, että ne on itseluottamuksellisesti niin. Niin kuin tavallaan. Ja katsotaan, meidän, meidän on niin oikeasti se on, on todella huolestuttavaa. Niin kuin tavallaan se, että et mä, nyt mä haluan vaan niinku sen korjaa, että mä en myöskään tarkoita sitä, kun mä sanoin, että älkää menkö niinku, haukkumaan, ol, ol, olemaan todella julmia toisille ihmisille, mm. olisi julkisuus- tai yksityishenkilö. Uh, Mutta en mä tarkoita myöskään, että sun pitää mennä laittaa, että kaikkien satojen tuhansien pitää kommentoida, että Juha Perä, sä oot niin ihana, sä oot paras kaikessa. En mä tarkoita sitä, vaan jos sulla ei aatteko, ole mitään... Ajatte, se olisi niin. Oi, vitsi se, on se, on se, maailman, se maailman, maailman on. Mutta siis, jos sulla on positiivista sanottavaa, niin sano se. Mm. Ja, ja se ei tarvitse olla sosiaalinen. Se voi olla kadulla, se voi olla jollain, voi olla kiva vaate. Hei, vitsi, sä näytä hyvältä. Tai työkaveri. Se voi olla tätä. Se ei tarvita olla sitä sosiaalista Mutta pointtina vaan se, että älä mene sinne niin, sun ei, sun ei tarvi sanoa niitä pahoja asioita sinne. Jos kyse on leffasta, mä kysyn, mitä mm. mieltä olit leffasta? Paska leffa. No okei. Okay. Mitä jos sä sen sanoisit? No, mun mielestä se oli ihan. mutta tähän kohdan olisi voinut muokkaa. Tämän, niissä se on mm. niin kuin fine, että jos kysytään, että anna mulle niin kuin Ei, tästä kyllä. kritiikkiä ja muuta, mutta mm. mennään henkilökohtaisuuksiin, tissa tai ihmisiä tai mitä ne tekee, se pitäisi poistua. Ja myöskin sitten no, samaan hengenvetoon. Jos sä haluat tissaa jotain tyyppiä, jos sulla on oikeasti tarve nyt puhua mm. pahaa, niin mitä on tapahtunut vanhalle kunnolle selän takana puhumiselle? Tiedätkö, mun mielestä mieluummin, jos te haluatte, Stefan on tuossa meillä, moderaattorina kattelee äänitasoja, jos sä haluaisit puhua musta pahaa tuossa takana, se on ihan fine. Miksi sun tarvitsee tulla mun Instagramiin, mm, niin kuin, että sulla on semmoinen pakkomiel, että mä haluan satuttaa tota mm, ihmistä. Joo. Ja mä, yleensä se on vielä, sä et edes tunne sitä ihmistä, niin mistä mm. se kumpuaa? Et siinä vaiheessa kannattaa, sanoa, että mä yritän päästä nyt johonkin hoitoon, että mulla saattaa olla kyllä. täällä jotain vialla. Kyllä, se on totta. Se, se on niinkö, ja, ja siihen pitäisi isommallakin kädellä puuttua, tietyllä tapaa, ja mä sanoisinkin ehkä myöskin semmoiselle yksityishenkilöille, jos joku tulee sun sosiaaliseen mediaan, Rikki Sherveskin on sanonut hyvin, se on sun koti. Sinun ei tarvitse ottaa sitä vastaan. Sä voit heti poistaa ja, ja niin, blokata estää heti. Niin. tosi kriittinen nykyään, että jos ei se on mitään järkeä, niin se on heti pois. Niin kuin heti vaan pois Joo, no, eikö niin? Se ei kuulu tähän, tähän niin. paikkaan. Ja edelleen, niin kun mä sanoin, ei tarvitse olla jees jees, jos ei sulla ole mitään, mm -hmm. mutta, se, että ollaan niin todella ilkein, että se pitää. Mutta samalla myöskin yksi asia, minkä mä haluan sanoa, on se, että että mä ymmärrän, eri ihmiset ottaa erilaisia asioita, niin kuin sä sanoitkin, että me ei tiedetä, mitä ihmisille tapahtuu täällä, miten mm -hmm. ne on elämässä. Et sua voi satuttaa nämä kommentit todella rajusti, ne voi saada sulle mm -hmm. niin paho juttu aikaan, jotain välttämättä ei satuta ollenkaan. Mutta on no niin lähtökohtaisesti, muistakaa aina se, että nämä ihmiset, jotka huutelee, huutelee mitä ne tahansa, niiden ei pitäisi huudella eikä saada huudella. Mm -hmm. Mutta jos ne huutelee, niin muista kuitenkin, sä meet nukkuun, sä heräät, ne ihmiset ei ole sun elämässä. Tiedätkö, jos, nää, mm, jo, nyt, otakka, jos mä en puhu sun jostain koulukaverista, se on eri, mm. mutta tiedätkö näin, niin pitäisi aina muistaa myöskin se, että mene sun omaa juttuun, niin kuin sä sanoit aikaisemmin, teitä sitä niin sä pystyt vaikuttamaan kyllä. siihen, että älä anna niille kyllä. sitä, sitä niin kuin hyvää siitä. Tiedätkö, tiedätkö, mulle, mä oon antanut aika paljon ihan tuntemattomillekin, niin kuin, joten joskus kun joku on, niin kun, kokenut, että ne on, niitä kohdat on kohdattu vääriä, ne, ne on niin kun, loukkaantunut siitä, miten joku on ollut ilkeä ja tällaista, niin mä oon, sitten aika, aika usein laittanut viestiä, että muistakaa se, että näillä ihmisillä on todella huono paha olo. Ne purkaa sitä paha oloa suhun, älä välitä siitä. Ainoa, mihin, mihin sä pystyt vaikuttamaan, on se, miten sä reagoit näihin paskapuheisiin. Ja se tekee susta vahvan, että sä sanot, että hei, taan, niinku minä päätän, miten minä reagoin. Rupeksen mä itkeä, saatanko mä äidille, mm. vedänkö mä jotain turpaa? Mm. Öö, mutta sinä itse saa ainoa mihin sä pystyt vaikuttamaan, niin yritä kasvattaa sulle sellainen itseluottamus ja sellainen kuori, että hei, kukaan ei pysty tällainen sua satuttamaan. Mm. Koska jos jokainen tämmöinen paskanpuhija satuttaa sua, mm. niin sit sä rupeat mur mur mureneet tosi helposti. Eli sitten puhutaan urheilusta, puhutaan ihan mistä tahansa, niin se, että sä. Pystyt vaan vaikuttamaan siihen, miten sä koet ja miten sä otat sen tappion, ne vastoinkäymiset, ne negatiiviset asiat. Koska mehän ollaan, me ollaan kaikki niinku huippumakeet huippu, hu, hu, tyyppejä, kun asiat on hyvin. Niin. Kuinka huo, hyvä sun huono päivä on erottaa ihmiset joka osa-alueella? Äitinä, isänä, mummina, vaarina, bisnesmiehenä, urheilijana. Ihan mitä vaan. Kuinka hyvä on sun huono päivä? Niin. Ja se on, mitä mä yritän äh, neuvoa mun lapsillekin että älä hyväksy huonoja päiviä. Huonoja päiviä tulee, mm. mutta kuinka hyvä sä oot niinä päivinä tekee susta paremman kuin 99 prosenttia maailman ihmisistä. Tämä on niinku mulle semmonen, mitä mä yritän niinku jakaa ulospäin. Mm. Amen brother. Siis toi on kyllä, toi on todella hyvin sanottu. Ja, ja mä oon ihan samaa mieltä ja haluan vielä sanoa sen, että edelleenkin, okei, sä voit mennä kirjoittaa johonkin keskustelupalstalle tai sanoa sun kavereille, että Juha Perälä on perseestä, se on, se on ihan fine, sä saat sanoa, se on sun oikeus ainoa mihin, mihin mulla mun mielestä pitäisi niin kuin ylipäätään puuttua valtion taho ja, ja maailman taho, niin kuin, sit kun se menee siihen, että ruvetaan vääristelemään mm. ihmisistä asioita, mm. keksimään juttuja mm. tahalteen, jo, on se jotain, mitä, mitä hän on muka sanonut tai mitä hän on muka tehnyt, mm. jos, se, jos se ei oikeasti ole näin, niin se on mun mielestä, se on oksettavaa, se on kuvattavaa, se, se pitäisi kiikkeä kokonaan pois. Ja, ja, ja siihen, miten media osallistuu tähän, niin se on aivan törkeä. Tai ihan viimeisin on tämä Trumpin ja Naton, Naton homma. Okei, Trumpi puhuu mitä sattuu, sehän on niinku ihan nolo, mitä se heittää niinku suurimmaksi osaksi, mitä sieltä tulee ulos. Mutta sekin, että hän san, ei sanonut, että, että, että Venäjä hyökkää Nato-maahan, NATO vaan tässähän oli nimenomaan kyse siitä, että ne, jotka ei maksa Omaa, mm. omia maksujaan NATOlle, mm. niin miksi meidän pitää puolustaa? Se on ihan sama, kun sä oot asunnossa ja sä et maksa vesilaskua. Mm. Niin ei, silloin sulle ei tule vettä niin. tai sähköä. Niin, on taas, taas on tarkoituksella... Uutisointi on sellainen, että saat ihan väärän kuvan siitä. Niin, eli tässä on taas... Se, joka ei lue sitä juttua, niin on ihan ymällä, että voiko näin tyhmä niin. ihminen olla olemassa edes. Niin. niin, Eli tässäkin on taas Trump. Okei, okay, niin kuin me on puhuttu, Säkin, hän on arokantti, hänellä on ne omat manoorit ja, ja hän ei mieti ehkä, tai sitten miettii hän, mutta hän antaa sen paikan Ta sille tuomarille, säätiin, niin tuomarille vihertää, mm. että juma, nimenomaan tässäkin kaikki hänen, hänen vastustajansa, nyt kun hän sanoo sen, että jos NATO-maa ei maksa sovittuja maksuja, niin NATO ei puolusta sitä mm, maata. Kyllä. Ja tämä oli se pointti. Kyllä. No hän sen sai käännettyä niin, ja laittaa ne otsikot, ja nyt iso osa ihmisistä mm. tai ainakin osa ihmisistä, mutta yleensä iso osa on sillä että hei, Trump on sitä mieltä, että ei puolusteta NATO-maita. Joo. Koska. Jos ne eivät maksa laskuja. Mutta se antoi sen mahdollisuuden, niin ja kyllä. siihen tartuttiin. Niin Tämä on just se, mitä Tämä mä sanoin. Olit se mitä mieltä jostain no, ihmisestä tahansa, mutta et sä voi rupea vääristelemään niitä Joo, asioita tarkoituksella. Juuri. Juuri. Laita sitten se otsikko niin, että se on heti. Jos NATO-maat eivät maksa laskuja, Joo. NATO ei puolusta. Sitten se, sit se on fine. Kyllä. Ja sitten siitä voidaan niin olla debattia, että no, oliko tämä nyt hauska, mm. sanottu. mehän tiedetään, että se on hänet tietenkin mut, vaalit mut, vaalitaktiikkaa mut ja muuta. Mutta tullaan just siihen, että jos joku media tai joku, joku joka on ajattelee asioista eri tavalla, mm. näkee tällaisia joutuu ihan mistä asiasta tahansa, mm. niin ne pystyy omalla väärin ymmärtämisellään tehdä aika paljon hallaa just näiden otsikkojen takia. Siis yksittäisillä toimittajilla, oli ne sitten kesätyöntekijöitä tai muuta, mutta jos niillä on valta painaa enteriä, laittaa joku uutinen miljoonia luvettavaksi, niin mä en tiedä, mm. ymmärtävätkö heissä kaikki täysin tarkasti sitä, kuinka iso Vastuun. oikeasti vastuu mm. heillä on, Kyllä. vaikka sun itse ideologia-aate olisi joku muu, mm. niin nyt kun sä meet ne laput näin silmillä ja sä et oo vaikka, Aina pitäisi olla, median, pitäisi olla puolueeton, kaivaa faktat, totuudet esiin ja tuoda ne julki. Ei, vaan yksi ei, se, yhtä se, puolta. Toi historiaa. Historia, <laughs> niin, <laughs> niin, se, mm. se on just taas, siihen yeah. pitäisi puuttua. Että mm. Tähän ei voi olla näin. Mm. Mä, on, on, niin kuin, se, se, se on pelottavaa, että se on näin. Ja sitten kun sä huomaat niin selkeästi, äh, Trumphan on tietenkin nyt maailmanlaajuisesti hyvä esimerkki, koska hän on ollut tässä viime vuodet se, joka on jakanut ihmiskansaa. Mm. On omalla tyylillään. Hän on myös antanut sen mahdollisuuden jakaa olen, sitä niin. kanssa. Siitä ei pääse mihinkään. Trumpin kanssa voi olla osasta asiasta samaa mieltä, voi olla paljosta asiasta eri mieltä, mutta sekä että se pointti, vaan pointti on se, että nyt selkeästi nähdään se, miten just tässä näin lähdetään käsittelemään asiaa. Mä näin justiin jonkun mielipidemittauksen, niin on laitettu Tiger Woodsista, tiedätkö, Taylor Swiftistä, Joe Bidenin kaikki, ja kysyttiin, että kuka on maailmalla tunnetuin henkilö sinun mielestäsi. Sieltä oli jätetty Trump pois. Mm. Eli tämäkin on nyt taas, ei kuka voi vakavan naamalla sanoa, <laughs> tykkäsitkö Trumpista tai et. Mm, mm. Että Donald J. Trump ei olisi maailmalla tunnettu. Mm. Niin, että sä oot jättänyt se siitä pois, niin tämä on nyt taas sitä, mitä mm. mä tarkoitan, että mm. nyt mennään puolueellisesti Joo. Ja mietipä sitä, jos tämä maailma, varsinkin tämä uutisointi, varsinkin Eurooppaan. Mieti, jos, jos kaikki eurooppalaiset mediat käyttäisi Foxia mm. lähteenä, niin tämä olisi täysin niin päällä. Me kaikki rakastaisimme Trumpia. Ka se se olisi jumalasta seuraa. Kyllä. Tämä niinku, on, niinku, niin. on epäreilua, että niinku, jos ei nyt tämä Trumpi tästä, mutta mm. tämä uutisointi on, on nimenomaan sitä, että Ketä, mistä nämä lähteet on tullut. Kyllä. Ja eihän normaali ihminen pysty tsekkaamaan, että hetkeen, että uskoisiko tätä juttua, että mistä mm. nämä lähteet on. Mutta niin kuin sanoit, siihen tullaan just siihen, että mikä vastuu on medialla. Sehän on aivan käsittämätön. Ja sitten kun puhutaan nyt tästä yleistäkin, niin, niin hän, sehän pitäisi olla valtion media, mutta kyllä sieltäkin tulee aikamoista sontaa. No kyllähän niin kuin meidän presidentinvaaleissa pystyy selkeästi näkemään, että tietyille ehdokkaille se kohtelu, kysymykset, ne oli täysin erilaisia kuin muille. Se on ihan sama, edelleen ihan sama, mitä mieltä sä niistä kenestäkin olet, mutta jos sä katot ne kaikki, niin et sä voi mun mielestä vakavan naaman sanoa, että oltiin tasavertaisia niin. kaikkien kohdalla. Ihan ja. oikeasti ei voi. voi mun mielestä sanoa. Ja, sano. ja tämä on jälleen taas sitä, mihin on jäänyt se, mielipiteitä saa olla, ihmiset saa olla eri mielestä asio asioista keskustella, asioista väitellään. Niin nyt tämä on, koko ajan tämä menee tähän näin, että ei, kun itse asiassa ei, jos sä et ole tätä mieltä, niin sinua ei ole olemassakaan. tai sinut yritetään tuota. Niin, ja edelleenkin pointtina, mm. mä en sano sitä, totta mm. kai, tämä voi olla se oikea vaihtoehto, tämä voi olla se parempi vaihtoehto, ei siitä ole kyse, mm. mutta et sä voi myöskään niinku vetää sitä vaan tosta poikki. Sitten siitä pitää vaan mm. pystyä käymään keskustelemaan, pitää pystyä antaa, antaa samanlainen mediahuomio, TV-aika sille ehdokkaalle, vaikka se nyt... Toivottavasti jengi nyt ymmärtää, mitä mä tarkoitan. No, kyllä, kyllä, ymmärtää varmasti. Kyllä ei se ihan aina ihan helppoa olla ihan tasavertainenkin, mutta, mutta oli kylläkin hienoa nähdä se, että näissä pressavaaleissa, varsinkin tässä Tokal-kierroksella, niin, kyllä, niin kuin, kyllä ilmapiiri on todella reilu siellä. Mä mm. olisin ehkä kaivannut vähän enemmän sellaista haastetta että, Jallis yritti räksyttää, mutta hän yritti räksyttää vain stuppin suuntaan. Niin, se oli but but se, siinä oli vähän henkilökohtaisia mut, juttuja. Mutta tässä niin miksei, niin, kun, miksei tosta, niin oikeasti niin kun, käytetty myös omaa vähän semmoista niin kun, särmää? Mm. Että tuossa olisi kuitenkin voinut, ja kummatkin olisi voinut hyvin heittää, niin kun, Pekkahan yritti sitä vähän, mutta tota, kun se ei ole hänen luonteen niin kun, mukaista. Niin. Pekka nehän, on, niin, ne on, niin kun, no, ne on ne on kummatkin, niin. kohtelija. no, ne niin molemmat kummatkin kummaskin olisi tullut varmasti hyvä presidentti. Mm. Stubbi on mun mielestä semmoinen, vaikka mä en välttämättä kaikesta hänen politiikastaan tykkää, hän on tosi liberaali ja tämmöinen, mä, mä, mä kunnioitan perinteitä ja mä kunnioitan niin kun historiaa ja niin kun, ä, tiettyjä arvoja, mitä me ollaan ehkä eri mieltä, mutta se, että mä Suomi sai kyllä semmoisen lippulaivan ja käyntikortin maailmalle, joka osaa, osaa käyttää, työ on positiivinen. Osa ne kielet, hän, niin osaa hänen, keskustella hänen... älykkäistä asioista eri kielellä, Kyllä. sillä että hän ymmärtää, mitä puhutaan. Ja hänellä ja on, se mun on semmoinen aura, aura, mitä presidentti tosiaan tarvitsee. Mm. Ja, ja sikäli mä oon tosi iloinen. Ja edelleen mä niin vielä kuulutan sitä, mitä mä sanoin tuossa yhdessä videossa, että miten tärkeää mä koen, että ihmisellä on se urheilutausta. Se, että oikeasti sä, se, mitä se vaatii olla huippuureilla, se, se paineen sietokyky, se kurinalaisuus, se kova työ, peränantamattomuus, kaikki mitä siihen kuuluu, on sitä, mitä normaali ihminen ei saa mistään. Mm. Ja se, että niin kun, se tulee olemaan ehdottomasti myös Stubbin vahvuus, että hän pystyy myös niissä vaikeina hetkinä niin nousemaan sieltä. Mm. just sen takia, että se, mitä se on käynyt urheilun kautta. Paito puhuttiin, kun sanoit että normaali ihminen äkketään, eli tarkoitit ihminen, joka ei huippu-urheile, koska siitä niin, ei Joo, joo, mä tiedän, mutta tämähän niin. on joutunut koko ajan sanoa, että itse asiassa ymmärrättehän, että tarkoitin ne, tätä. Niin, niin kyllä, Et se on kyllä hänen vahvuut, vahvuutensa. Tota. Niin ja sitten sä puhuit kyllä siitä armeijahommastakin. Niin ky, kyllä, minulle niin nykypäivän maailmassa se, että on käynyt armeija, niin se on mulle kyllä niin kuin tosi tärkeä juttu. Ja tota, se, että kun se kuitenkin on meille miehille, se on pakko käydä, se on velvollisuus. Mm. Ja, ja me kaikki aina puhutaan siitä, miten kiitollisia me ollaan sotaveteraaneja, meillä on itsenäinen kansa. Mm. Niin se, ja semmoinen kuitenkin presidentti on ylipäällikkö armeijalle, niin kyllä, mulle niin kuin, miten hän voi tietää, mitä varusmiehillä ja sotilailla niin kuin, mitä ne käy läpi. Niin mulle, mulle se on tämmöinen niin ylpeyden aihe, että, että, on käynyt. No kun se on pakko, ei siinä ole mitään no, vaihtoehtoja. Niin, miten sä näet tämmöisen, kun mulla oli tämmöinen kela. Okei, jos meillä on naispresidentti, niin kuin meillä oli Tarja Halonen. Siinä taas, siinä taas Siin mun minusta, laukalle heti niin, tämä argumentti ei voi mennä. Siinä Nein. mun mielestä se on ihan fine, Nein, että Tarja Halonen on presidentti, Nein. hän ei ole käynyt armeijan. Ensinnäkin, minkä ikäinen hän on silloin edes puhuttu, Nein. että nainen kävisi armeijan. Ja Pitäisikö hän... naiset käydä muuten armeijan? No mun se, on, on edelleen hyvä se, että jos he haluaa mennä, naispuoliset ihmiset, mun puolesta tervetuloa, saa mennä, mutta mä oon edelleen, mä, mä ehkä silloin, että ei, ei, ei heitä voi lähteä pakottamaan sinne, mm -hmm. koska tää, nyt tullaan taas niinku siihen tiettyyn asiaan, ja mistä tässä tietysti jo myöskin paljon aina debattia käydään, että mun mielestä vaan pitää hyväksyä tiettyjä eroja, mm -hmm. meillä on, mm -hmm. ja, ja, ja naiset, mä, ja tämä edelleenkin mä tarkoitan, he pärjäisivät siellä, siitä ei ole kyse, mm -hmm. mutta kun nämä on mennyt tietyllä tavalla nämä asiat, ja, ja se, että ne miehet on siellä armeijassa, se on meillä, se tulee meille perinteistä, se on meillä pakollista, ja nimenomaan siitä, että meillä oli, tietenkin meillä oli lotat, kaikki oli mm. sodan aikana auttamassa Tär tärkeässä siellä. tärkeässä hommissa. Niin, tässä ei ole niinku mistään tämmöistä mm, kyse. Mutta nyt sekin vaan, kun me pystytään se osoittamaan selkeästi, että tämmöinen sodan käyminen ja muu, niin se on erilaista naisilla kuin miehillä. Jo pelkästään, pelkästään niinku tullaan siihen, että et tosi monesti, no, voidaan me nähdä sarjamurha, jotka on naispuolisia, mutta aika useasti ne on miehiä, koska jotenkin meillä on täällä mm -hmm. semmoinen, että me pystytään paljon helpommin riistämään se henki tekemään asioita, mitä valitettavasti sodassa tarvitsee mm -hmm. tehdä. Niin kuin mä tarkoitan jo tämmöisiäkin näkijäisiä, vaikkei vaikka ei kukaan mm -hmm. näistä puhu, näistä voisi tutkia. Mä veikkaan, että näissä on eroja. Mutta pointtina myös se tässä armeijan käymisjutussa meidän ylipäälliköllä, Jos sä oot miespuolinen henkilö, edelleen kunnioituksesta, mun on ollut Kaikkien meidän isovanhemmat on ollut tuolla rintamalla. He on ollut siellä. Ja mä ymmärrän, jos joku on sillä, että minä en pidä aseista, aseet eivät ole hyvä juttu, sen takia en mene armeijaan. Mä ymmärrän, että se on ihan fine. Voi siinä minä vaikka rekka Niin, ja pointti on se, en minäkään pidä aseista. Mutta kun nyt vaan ikävä kyllä, jos tuolta tullaan rajan yli, niin se, että mä olen siinä – venäläisen edessä, että hei, tota, mulla ei ole aseita täällä, että voitaisiko myös painia, kun meillä on sillä tavalla tapa. Niin luulet, sopia, sopia. Niin, luuletko että se venäläinen, kun silloin se kalasnikovi siinä, että se on sillä tavalla, mm. no hei, painita. Ja, niin tämä on se, ymmärrät no, sä mun pointti. No, että kyllä, vaikka sä et pidä aseista, mutta kun se armeija, se on meidän juurissa, meidän isovanhemmat olivat siellä viikko kuukaus tolkulla taistelivat ylivoimasta vastustajaa vastaan, pitivät meidän rajat kiinni, jotta me säilytettiin itse asiassa, mehän ei käytännössä, mm. mehän ei voitettu sotaa, mm. jos ihan rehellisiä niin kun mm. katsotaan näitä, mutta me voitettiin se siinä mielessä, että me sä, me, he taisteli he viimeiseen mieheen, he piti meidän rajat, jotta me pysytään mm. täällä, me puhutaan suomea ja kaikki on eri lailla. Niin nyt, jos meidän ylipäällikkö, niin sitähän meidän pitää muuttaa kokonaan, että hei, miestenkään ei tarvitse mennä mm. armeijaan, jos meidän ylipäällikkö ei ole käynyt armeijaan. Mm. Eli se viesti, minkä se niin lähettää ylipäällikköön, Kyllä se pitää tartuna. olla esimerkki. Niin, koko niin. Kansalle Just näin. Et se on tota, mä sitä mieltä. Että, ja varsinkin Edelleen tässä, Edelleen ei Pekkaa vastaa mitään, mutta se, se, viesti vaan, minkä se lähettää, on väärä. Ja näissäkin vaaleissa tosi paljon niin kun naiset sanoo, että sillä ei ole mitään merkitystä. Mm. No hei. Musta se on aivan väärä. Se on ihan sama kuin mies sanoo, että ei synnyttäminen ole niin vaikeaa. Niin. eihän me tiedä mitään, mitä, mitä se oikeasti, mitä naiset menee. Niin. Tämä on niin kun väärä perspektiivi, että nainen sanoo, että ei suomalaiset tarvitse käydä armeijaa. Joo, se on, se on kieltämättä. Siinä on vähän semmoinen, niin niin kuin, jos se, sä et sinne ole käynyt sitä Siinä ei ole loogisuutta, mutta, tuota, niin. mutta Pekasta sen verran, että tota, varmasti olisi ollut hyvä presidentti. Niin, niin kyllä. Et, kyllä. et, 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 et niin kuin, aika moni sanoi, että et, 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 ei tässä niin kuin hävitä voi. Niin. Et se, se niin. oli niin kuin ihan, ihan oikein. Ja, ja sekinhan vain, että jos jollekin sillä ei ole mitään merkitystä, että hän ei ole käynyt armeijan. Mutta mun pointti vaan mm. -hmm. on se, että mun mielestä se lähettää vaan väärän viestin, että eihän me voida meidän pojille sanoa, että hei sun kuuluu mennä armeijaan, jos presidentti, mm -hmm. meillä on meidän ykkösihminen, Kyllä, tässä maassa on semmoinen, joka ei käynyt armeijaan, niin se vaan niinku, si eik, on niin kuin, siinä ole vähän semmoinen, niin. Just näin. Mutta, mutta hienosti, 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 <laughs> hienot vaalit olivat, totta tosiaan tännekin maahan toivois, nyt niin kun tännekin tulee presidentinvaalit, niin tämmöistä kunnioittamista ja tämmöistä hyväkäytöksistä mm. ja touhua, että, mutta silti haastamista. Että sehän, että eroavaisuuksia ei tule, jos ei kumpikaan sano mitään toisestaan niin negatiivista tai niin. että mistä mä en tykkää. Kyllä. Että, mutta semmoinen kohtuus kyllä, niin, niin, niin se olisi kiva säilyttää. Kohtuus, mutta siinä, voidaanko lopettaa nyt tältä jos mulla on ihan oikeasti teemun nälkä. Mennään, mennä sitä mennä. paitsi aurinko paistaa ja niin, pitäisi... Kohta lähtee patruunaan taivaan, mutta valkoista patruunaan. <tri> Näin me <tehdään. tri> yes. Kiitoksia. Ei taas. mitään, oli taas kiva. Kiitoksia. Kiitos.